No niin, oikein hyvää tiistai-päivää kaikille ja aloitellaan nyt sitten Final Fantasy 2. Final Fantasy 2. Niin tosiaan sitten jäätiin viimeksi. Näin, miksi ei muuten kuulu mitään tuolta. No niin, nyt ei mitään hätää. Periaatteessa en mennä kuulua, mutta se ei pitänytkään kuulua vielä mitään. No niin, jes. Ykkönen päästiin viimeksi läpi, joten nythän me mennään sitten suoraan kakkoseen. Suoraan kakkoseen. Täällä meillä on annettu nimetkin valmiiksi. Se on hyvä mennä niillä, koska ne on ihan oikeat Loren mukaiset nimet, niin niillä mennään. Yes. Lisätään niin. The Emperor of Palamecia has called forth monsters and begun a campaign for world conquest. Pikkasen nopeasti noin story. A rebel army arose in the kingdom of Fiend to thwart Emperor's plans. Just looking at but the rebels' castle fell out of assault by the Empire. Pystyn näkemään tuosta chattiroudasta. Jos mä missaan tästä. Rebels withdrew the remote Altair. Pitääkö vähän hidastaa noita tekstejä? The youth of Finn also found themselves they had lost parents at the hands of the Empire. Their escape wasn't over. Tämähän tuli heti vihuja. Tää on niinku heti se, joo, mä en niinku voi voittaa näitä. Kiva tietää näin heti alkustriimistä, että tulee heti tämmönen battle. I can't win. Will he live? He will. I sense a strong life force within him. Vähän. Sopit vielä pikkasen pielestä täällä. Noin. Nyt näkyy koko näyttö. He should regain consciousness soon. We found them like this on the escape from Finn, fallen from terrible wounds. By the time we brought them here, I feared it was already too late. His life is not in danger. This sigil will strengthen his life force. We should let him rest now. Of course. We'd best be off to the meeting. I imagine they're already waiting for us. The Empire is allowed to complete the dreadnought they're building in Wafsk. Their attack will begin in earnest. We cannot sit idly by and watch. We must act. Tässä oli jo enemmän tarinaa kuin koko ykköspelissä yhteensä. Where am I? Maria. Guy. Where are you? Tyrion, you're alive. I thought you'd... I'm fine, Maria. You seem alright too, Guy. But wait, where's Leon? Professor of Finn, save us. Leon, not here. I see. Don't worry, I'm sure he's okay.
Sehän itse varmaan auto. So you regained your strength. Very good. Your life is strong indeed. You who saved us, wasn't it? Thank you. Forgive me, Your Highness. There is something I must ask of you. Please let us join the rebel army. Never allowed such a thing. You know nothing of battle. You would only be throwing your lives away. You should return to your homes. We have no homes, not anymore. Imperials attacked and our parents. Our parents! I am truly sorry, but that changes nothing. I cannot permit you to join our army. If you know where else to go, you're welcome to stay here in Altair. If you know our passport, you should be able to live here well enough. Passport is Wild Rose. Okay. Selkeä. Joo. Oot samat kontrollit kuin viimeksikin. I see your destiny clearly. Future it all seems closely entwined within my own. You will begin by turning Finn. That's the first step toward realizing your fate. You wasted no time using the passport. Read well the information it will bring you. You will learn much of value by listening. I offer you one more bit of advice for Finn. Those who have fallen in battle can be revived at the sanctuary. Should one of you fall before you reach Finn, go without hesitation to the nearest sanctuary. There are no key terms to learn. Okay. The port of Paloo lies not far east of here. The lake separates us, so you won't be able to reach the town without a canoe. Connaught does. This is the rebel army's war room. Okay. Feeding the Finn, are we? It's not my place to tell you what to do, but I'd reconsider if I were you. Before you go anywhere, I suggest you visit the room with Sigil. Saved your life. There you will find people who can teach you a thing or two about adventuring. I think you're going to all need the advice they can spare. Selvä. Selvän teki. Nothing happens. Would you care about the information displayed on the status menu? Okay, you can develop the attributes and abilities displayed on the status menu by fighting battles. Attributes such as strength and magic will change according to the actions you take in battle. Oh! If a character attacks, his or her strength will and weapon skill may improve. Tässä on tämmönen systeemi, tavallaan mitä skillejä mä käytän, niin ne niin kuin nostaa ja ne nousee niin kuin sitä mukaan. Eli mun pitää niin kuin maagina ja jotakuta sitten lähitaistelun miehenä. Similarly, if a character uses magic, his or her spirit, intellect and magic levels may improve. There are 11 different attributes that can change. HP. If a character loses HP during battle, his or her maximum HP will increase. Participating in lots of battles can also increase maximum HP.
MP. If an MP drops during battle, his or her maximum MP will rise. Attacking during battle will increase the character strength. Joo. If character loses HP during battle, his or her stamina will improve. Eli tätä pelaa niinku palkitsen sitä, jos mä pelaan paskasti. Ihan nice kyllä. Using white magic in battle will increase the caster spirit. Battling while your evasion is high will rise agility. Using black magic in battle will increase the caster's intellect. If a major MP drops during battle, his or her magic will rise. As strength rises, so will accuracy. Equipping better weapons will also improve accuracy. Being attacked by foes will raise evasion. Equipped shield will also improve evasion. Okay. When foes cast spell on a character, his or her magic defense will rise. As you can see, it never hurts to try all manner of things in battle. Okei, tässä on vähän monimutkaisempi tämä systeemi. Se on ihan kiva. Se on ihan kiva kyllä. 7 weapon categories: swords, spears, axes, staves, knives and bows and unarmed. Kuka nyt nyrkeitä haukkaa? Spears, axes and staves and knives are 100 weapons and can be equipped along with a shield. Also possible to equip two 100 weapons, one in each hand. Equipping a bow requires 2 free hands and allows character to attack with the same damaging force. The rear row of the border formation. Fighting unarmed is another splendid choice, as it can be as powerful as any weapon. Unfortunately, equip a shield as a shield costs an unarmed combatant attack half in power. Over in half. Yeah. So if you plan to fight unarmed, it's probably wise just to skip shields altogether. Okay. And escape from battles by selecting the free command. There is no point in fighting a losing battle. Or is it too difficult, you are better off fleeing. Be careful before you act. Be warned. Treasure chests can contain things like items and skill. Many treasure chests also hold rare items you'll not find for sale in any shop. If you're lucky enough to come across such items, hold on to them. Treasure chests aren't all gil and glory by any means. Some chests conceal monsters lurking within. There's no way to know what's inside the chest until you open it. Monsters often accompany especially good loot. No? Ihan hyvä. There are many different types of monsters. Some monsters are vulnerable to certain types of attacks. For example, the undead are weak against fire and aquatic monsters are weak against lightning. However, there are also monsters that absorb particular elemental attacks. Casting fire on a monster made of flame will heal it instead of doing damage. Joo, sen on hyvä. Tuttua huttua kyllä. Tuttua se. You can damage zombies and other undead with restorative magic like cure items like garlic. But be careful when using spells like steal HP or MP, such as drain and osmose. When used against the undead, these spells can backfire and hurt you instead. Aivan. Niitä pelkästään. Mä en tiedä, onko tässä vielä se, että niitä voisi ottaa noita potioneita. Ne kuolee siitä. Skill levels. Joo, kerro vaan. Skill levels can be divided into two broad categories: weapon skill levels and magic skill levels. Wait. Tästä on vielä. Weapon skill levels are divided by weapon type, such as swords and axes. Similarly, magic skill levels are divided by spells. Spells like cure and fire have their each own skill level. Okay? Attacking with a given type of weapon
improves the corresponding weapon skill. As your skill levels rise, your accuracy with those types of weapons will likewise improve. Casting a given spell improves the corresponding magic skill. Spells become more powerful and effective as their skill levels rise. Yes. There are 4 types of armor: shields, helms, body armor, and gloves. Shields are equipped in the same fashion as 100 weapons in either the right or the left hand. Since wearing a shield only requires one hand, you can also equip any 100 weapon along with it. Should you choose, you can equip 2 shields in one hand, one in each hand, which makes you attack empty-handed however. Joo, no en mä nyt 2 kilvellä kuitenkaan mennä. Kuinka hyvät shieldit, siinä on mitään järkeä. Helms are equipped on the head, gloves on the hands and forearms, and body armor of course on the body. No, provided you can afford it, you should always keep your body protected with good armor. I don't suppose I could interest you in a lesson of magic, Kara. There are 2 schools of magic, black and white magic. White magic specializes in healing and support spells. For example, Cure restores hope and life revives characters who've been KO'd. Black magic, on the other hand, specializes in offensive spells. Blizzard deals ice damage, thunder deals lightning damage, and so on. Characters can learn both black and white magic spells in any combination they choose. Toi on kyllä ihan hyvä, että voin pitää periaatteessa yhden maagin. Voin mennä kahdella eri maagilla, mutta katsotaan vähän mihin tää peli etenee. Miten me nyt rakennetaan näitä meidän tiimiä. However, a character can only learn a maximum of 16 spells. Okei, toi voi olla just se, että ehkä me tarvitaan sitten 2 erillistä maagia. Katsoin. Kyllä siinä niinku White Magellekin jotain offensive spellejä pitää kyllä saada pelkästään hiilerit. Jotain, mihin se pystyy myös dealaamaan damagea. When use forgot command to remove any spells a character has already learned. Forgotten spells can be learned again. Their levels reset to 1. So use caution when forgetting spells. Vielä pari äijää täällä. Course of the conversation with someone, a particularly important word may come up. When this happens, 3 commands will appear: ask, learn, and keep items. After learn to commit the key to memory. Then use the ask to ask people about any details you've learned. Tää niinku pakottaa mut niinku NPC-juttu näin tollaan. Keep in mind that only certain words can be learned in this way. Show someone an item from your inventory, select key items. When you learn new words and also find new rare items, you should ask people about the words or show them what you found. Vielä viimeinen tyyppi täällä. Would like me to explain the formation command you. Use the formation command to assign characters to either front or rear row to the body's battle formation. Characters in the front row can attack using any type of weapon. Characters in the rear do half damage when attacking with anything except bows or magic. Eli maagit, joo. Toi Povio maagi pitää olla takana. However, they only receive half damage from, joo, sekin. Sekin on ihan hyvä, että just noin niinkun, joo, maagit ja sitten Bovi-tyyppi, niin takarivissä. Assign each character to the row that best suits his or her abilities. Okei, no niin. Ihan jeppis.
Sitten päästään ehkä eteenpäin täällä. Ruumissa vieläkin. The King's Bedchamber. Majesty was previously wounded in the flight from Finn. He's been resting here some time now. Arrow struck me in the back during the battle, leaving me in this state. Perhaps already I have grown old. My daughter Hilda now serves as regent. You should speak with her. Joku miekka. Jota me ei saada. At least yet. Thank you. We are in a rebel hideout in the town of Altair. Yeah. Gordon, the Prince of Kaswan, is hiding out here in Altair. Mut tulee vaan Altairista meidän aina Assassin's Creed 1. Siinä on se päähenkilön nimi Altair. I don't know what happened, but something has made him lose faith in. There is a chest. No, ei ollutkaan asenta. This Hilda fled here when Finn was sacked. Oh, she's doing a remarkable job of leading the rebel army. His Majesty covers. Älkää pysty ottaa miekkaan vaan. Vaan. Puristeetus. Rekvisiittoa niin sanotusti. Hetki, mitä mä pääsen pois täältä? Kuolla. No niin, täällä on Inni heti valmiina. And Paul, greatest thief in all the world. They have yet to invent the loot I can't burgle or steal. Imperial coffers have kept my purse fast with Gil lately. Never steal from the rebels, you can be sure of that. My home wasn't been too. And can't even go home now that the Empire has occupied the city. This is the town of Altair. The Imperial forces haven't been deployed this far yet. Suppose it's only a matter of time though. Oltais pystynyt kysymään mitään. Olis mulla mitään tuolla Inni? Potion shoppe, mutta ehkä mä nyt käyn mieluummin kattoo onks meillä aseita täällä. Mulla oli massi. Edes vaan. Kyllä. Ei varmaan ihmeitä saada. What could you want with me? I'm just an old man. Caesar acted as the cover. My name is Tobble, and I'm a best done blacksmith in the rebel army. What can I do for you? Yksi miekka.
Tuolla on vissiin miekka tuolla. Tää on tuolla Mimmille, joka... Tää on tuolla Mimmille. Eihäs. Tuolla tuo Jovelin tuolla. Kokonaiset-tyypillä. Joo, tuolla onkin jo. Sulla on, sulla on Bovi. Mä tiedän, että ottaa meidän Marja-Amelan Bovi. Että mulla on parempi asia, ois ollut jotain. No, onpahan sitten. Että meillä on olemassa olevat aseet, kun topple the fellow over. Let them weapons find blacksmith. Something's been bothering him lately, though. Might be. Näkö tuossa Mimmistä meidän maakin? Toinen maakeista. Missä meillä on? Koetoimia, joo. Ne kaikki halutaan, mutta tää on vähän ehkä... Osaan ehkä vähän varmailee massia tässä. Ennen kuin päästään sitten päin, että mennään vaan tappeluun. Ensimmäiseen tappeluun. Että me saadaan rahaa tarpeeksi. Joo, tarvitaan vielä. Parit tomet sieltä. Kestää ehkä hetken, kun mä opin ton. Okei, tässä muuten noin pois nyt parantuu näköjään automaattisesti. Ykkösessä ei tehnyt niin, mutta... No, tässä kyllä. On oikein hyvä juttu kyllä. Voisi nyt lähteä automaattisesti pois. Taas oli käynyt. Niin vähän ei tuntuu isompi mappi kuin tuntuu. No niin. Ouch. No, varmataan rahat siihen. No. Siihen. Niihin pariin spelliin. Mulla osa näkyy parin spelliin olisi. Vähän yhteen. Noin 300 näkyy. On hyvä tää Battlefieldikin tässä kakkosessa. Tykkään kyllä kovasti.
Tarvitaan perusspellit kyllä kaikki. Tuon. No siinä on tää. Kirkko. Se on vaan yksi spellikauppa näköjään nykyään. Se haittaa. Onko? Yhden saisin. Blizzardin. Kirjoitan sitä tohon vielä tohon Thunderiin pikkasen vielä. Täällä on 10 vielä. No. Minä nyt mene sinne. Noniin. Nyt katsotaan, ei tosiaan mitään, koska mä haluan sen spellin, mutta minkä hintaista täällä olisi. Vakleri olisi noilla ihan hyvä. Sitten niin toi meidän jouskari, että ei voi käyttää kilpeä. Ei voi käyttää kilpeä kyllä. Leathercapit kaikille. Joo. Leather glovesit kaikille. Se tekisi 150 plus 100 lisää. 90 lisää. Se olisi niinku 140. Joo. Tää grindaa vielä. Pyörissä 300. Jää vähän sukanvartaankin. Jää vähän sukanvartaankin tuosta sitten. No nyt me vaan equipataan sitä Magic. Opetellaan sitä näin. Tää nyt just Magic, okei. Kirjan. Epätetään. Voit. Enää ei vielä osaa käyttää magiaa kukaan, mutta pelin edessä se osataan sitten. Noin 300 niihin kilpiin ja näihin armoreihin. Ihan hyvä grindata. Kymppiä vasta. Joo. Ja kuinka vastaa vielä? Minä käykö hiilaamassa? Maksaa jotain. Se on kiva, kun näillä hahmoilla on niin selkeästi omat persoonat toisin kuin niillä ykkösen tyypeillä. Se on vaan ne klassit, se ei ole mitään niin mitään oikeastaan persoonaa niillä hahmoilla. Tässä on siis vähän niinku jonkunnäköistä, mikä on ihan hauska. Mikä on kyllä ihan hauska juttu. Paljon täällä maksaa yöunet. 16 kirjaa. Tää on halpaa. Kun verrattuna ekassa pelissä, niin ekassa kaupungissa niin maksaa 30. Tää on puolet halvempi. Noin. Näin ei ole kauheasti jouskoja tarvittu näissä.
Sitten on miekka. Miekka linjalla tässä vielä. Joo. Sille tuli taas vähän lisää leveleitä. Nyt mulla on se 300, mutta mä saan sinne ilmet ja armorit tämä. On hyvä, kyllä. Voidaan pikkuhiljaa mennä sen jälkeen. Sen jälkeen eteenpäin. Eikä nyt voi mulla taas kaikki olla. Mä olin siinä armorin koko. Olisi taas ihan väärää tullut. Ihan eri suuntaan. Johon piti ostaa. Yksi tämmönen ehkä. 3 näitä. Ja 3 näitä. Jäi vielä 50. Tarkan markan tuo huomattu. Hetkinen. Miks tää... No defense vähän nostaa magic defense. Niin joo. Tän nyt. No. Tää kaikessa mä teen optimaaliset. Oikeesti tappi olisi parempi. Ei näy tuo. No. Mennään sit sille. Tuosta antaa opettajat päivää tälle. Aikoja tuolle meidän himmille ei. Saanko vielä? Mennään eteenpäin. Mummo siellä kuuluisessa lumessa, oliko se Eastiinkö päin mun piti mennä? Joku satama. Mä vähän kanollinen, kun mä pääsen sinne.
Tänne päin tuolla täältä löytyy. Kun täällä ei löytyisikään, niin mennään tänne tutkimaan. Ja olisiko ne saa ainakin expaa. Levuja. Levylaita lisää. Tarvitaan kanootia jostain. Kanootin kapean vesille työnsin. Eli kaiken kaupungin. Niin kiersin ympyrää täällä. Mihin kumminkin laittaa se bobi, koska voi olla se, että se yltää paremmin hakkaamaan sille bobilla tuolta takaa. Joo. Tuttumaan. What was that? Mä menen vielä juttelemaan niille tyypereissä kylässä. Mä sen vinkit, missä mä sen kanootin löydän. Vaikka vinkkiä siihen, että missä perusteella kanootin löytyy. Ihan kova. Oi. Tämä täällä on. Nyt jo väsyttää. Nyt jo voi väsyttää. Tänään oli yhtään. Täällä pysyvässä istuin Marokkossa oli Rebel Army. Niin oli taas. Not here. No. Double the fellow honor, ihan.
lopulle. Joo, otetaan se Bobi tuolla Mimmille takaisin. Voi olla, että saattaa ehkä hyötyä. Onko nyt ketään, kuka voisi niinku mua. Mutta lähdetään tuonne etelään päin. Nyt tuonne lounaan suuntaan. Mun pitää käydä hiilaamassa jo. Mä pitää ostaa vähän potioneja, nyt mä taas varmaan joku rahaa. Potioneja ja muuta. Tatut päivät tyttöön. Luultavastikin. Se oli rahaa. Melkein 500. Nyt se oli 23. Nääkin nousee niinku saman tien nää hinnat täällä, että nääkään ei pysy vakioon. Mutta enemmän mä käytän, sen enemmän ne maksaa. Helvetin ovella kyllä. Ross. Nolla. Käytän peräs potioneita. Restiä ostaa. Onko status päätöksiä, mutta potioneita. That is not good. No. Elikkä nyt sitten tonne kohta tonne lounaskärkään. Jos jotain löytyisi. Käydäpä se turpaa. Tämä ei päästä sinne. Sitten me päästään. Mutta se konot on joka paikka. Mä pääsen enemmän mihinkään emästä. On vähän nihkeys nyt kyllä. Pääsen tuolta pääsen. Ei mene pikku. Minä tuolla on. Ei oo edes kylä, mutta on yksittäinen hökkäri tuolla.
tähänkään kyllä. Pieni paikka kuin Riihimäki. Tää on halpaa yöpyä. Noin meidän nyt tarkoitetaan uusia skillejä ja uutta ostettua rahaakin ihan kivasti. Tällä kyllä itemin kaupassa ostaa potioneita. Potioneita mä voisin ostaa kyllä. Ja edelleenkin mitä potioneita. Täällä on miekka ja kilpikaupat. Täällä kylässä joo, täällä ei ole magiakauppaa ollenkaan. Vakkalari, eikö se ole muka oo? Helvettä. Elektroimun kahta asettua. Tää on vakkalari tuolla sitten. Joo, aivan kahta miekkaa. Kahta asettua samalle tyypille. Joo. Armorit on. Noin kaikille. Antaa katsoa Marjalle ilpeä, kun se on se Bobi. Tää on Bobi, niin se ei oikein tohon. Mä syttelen näille nyt sitten kaikille näitä ruususta. Kaverin muu. No onko se mulla on yksi todella? Joo. Tiedä. We've got to finish just over there across the lake, okay? Tarvitsen sen konouden siihen, että pääsen sinne fynniin. Katria and Altair haven't fallen into clutches of the Empire yet. Once the Dreadnought is complete, nothing will be able to stop the Empire. But rebellion on. Imperial forces have occupied Castle Finn. Gates are drawn and no one can enter. And with the Imperial trusted monsters roaming the streets, the city isn't any better off. There's a pub just on the outskirts of Finn when the Empire invaded. Warkeep didn't make it out in time. They say he's still working there, pouring drinks for the Imperials. Siitä saa varmaan rahaa. Thing happens. Ystävillä pystyn hiilaamaan kautinen tyypä. Joo. Täällä muuta. Sillä ketään muuta ei ollut puhua. Juurikaan. Joo, ei mä täältä osaa mitään. Minä etsimään saakin kanotti jostain. Joo. Tällä ei oo mitään järjellistä asiaa täällä. Sitten mitä? Pelkästä kanottia löydetty, mutta välttämättä just nyt ei tarvita tähän kohtaan.
Pitääkö mennä hiivaamaan? Aha. Jaa, keitto. Varmaan alusta. Ei sentään. Luonnon kiitos, ei sentään. Kiitos autoseivistä. Koko peria odottaa autosta sentäs. Joo. Tuolla on vähän liian kovia vihoja tuolla päin. Joten sinne päin me ei varmaan vielä mennä. Juopulloa. Jonosta pyörimistä niin kuin yleensä. Täpä tässä jostain muualta. No kylläkin, mutta... Se on vaan se Finni justiinsa. Mä en pääse ihmeessä kanodiin. Kummallinen tää level-systeemi kyllä, mutta... 2 paikkaa löydetty. Entäs Warriors? Jaa. Tuolla on kai 100 vihoa tappanut tässä pelissä. Miten mä pahoittun? Ihan hyvällä tuonne mennään. Mä reunaan. Vähän isimpiä vyhyjä tai sit ei. Joo. Not there. Selkeästikään. Mä en tiedä, mitä mä oon tässä pelissä tällä hetkellä teki. Joka väsyttää tuossa. Tätä on vähän aikaa vielä. Tästä ei jää vähän lyhyemmässä. Alkaa tuossa vähän unipoidaa silmää. Miksi mutta? Nukun taas vähän huolesta vielä siinä. Mihin hittoon? Miten kanvalta nyt jää?
Kaikki alkaa suoramaan vähän. Joopa joo. Mm-hmm. Alvaareen tuossa. Vilkaaja. Tältä erää. Siitä on tässä kadottu vielä tänään, mutta... Mä pelaan. Kyllä pitää olla. Vähän vinkkiä sieltä. Mistä mä se kanootti nyt saadaan? Mielestäni mä oon vielä sinne meeting roomeen. Muuta arkkoja missään lisää. Mistä mä tän kanootin löydän? Mennään tuonne itäänpäin. Löypän Anttani. Niin itään kuin päästään. Elikkä nyt tonne jääpään kukoon. Iliolosta lähtee. Tuosta pidemmällä.
Joo. Okei. Mä sitten vuoden yli. Pakko tämmönen pitää tämmönen lyhyt striimi, koska mua oikeesti alkaa väsyttää niin paljon, että mä en kyllä aikaisemmin kyllä striimi. Joo. Tää on nyt Final Fantasy 2 tämmönen aloitusmaisteinen. Ensi kerralla mä tiedän, mihin mä menen ja mitä mä teen. Nyt tehdään tämmönen tempot lopetetaan tältä erää tähän ja nähdään ensi kerralla. Se on moro.